Ja morot. Sepä on jokunen viikko vierähtänyt, että on ollut niin paljon kaikkea muuta touhua, että autohommia on kerinyt tekemään aina pari minuuttia kerrallaan. Edellisessä videossa muistaakseni aloiteltiin tuon akkukotelon pohjan hiontaa ja nyt tällä hetkellä kun minä höpisen tässä, niin Volvo on verhoutunut tuommoisen muovin sisään. Mutta mitä kaikkea tässä on tapahtunut, niin ruvettapas kattelemaan vähän näitä aiempia tapahtumia. Tästä lähtee. Nyt voisi ruveta maalihommiin, eli otetaanpa tämä Volvon akun kiinnitysrauta. Nämä kiinnitysraudat, niin nämäpä voisi suhata vaikka maaliin. Aloitetaan tästä. Sen verran pikkuset kohteet on, niin nyt nämä käytän kaikki nämä vanhat maalipurkin jämät. Alta pois. Meinasin heittää osan näistä jo menemään, mutta kokkeilin, niin vielä näistä tavaraa tulee. Niin näillä me ruvetaan tuusaamaan. Muistetaan henkilökohtaiset suojaimet, eli suojalasit ja hengityssuoja. Ja laitetaan vähän työvallo, niin nähdään jotta. Ja otetaan tuolta vielä pistetään toinen. Jos ei mitään muuta tapahtu, niin ainakin maalari on ihan sokaistunut. Suihkitaanpa vähän vielä Mastonin mattamustaa tuohon pintaan, niin sittenhän siitä taas tullut semmonen, kun sattuu tulemaan. Nepä saapi jäädä siihen nyt kuivumaan, siirrytään siksi aikaa muita juttuja tekemään. Nyt voisi ruveta puhistelemaan ihan ensitöikseen tämän akkukotelon pohjan. Mä imuroin tuon. Katsotaan sitten, että mitenkä tuo hiotaan, minkälainen operaatio siinä on. Meilläs muualla sitä imuroitas kuin Parksidella tietenkin. Otetaanpa kuulosuojaimet toisen Parksidin kylästä. Painepesuria ei hirveästi ole tälle vuotta tarvinnut. Pakkasta tänä aamuna 32 astetta, en tiedä lienenkö vielä maininnut. Mainittaa uudestaan, jos on maininnut jo. Hoksasin justiinsa, että täällähän on ihan joutilana roikkuu turhaan tämä lampunpesurien moottori. Nämähän on poistanut tästä lampunpesurin, tässä on sellainen pussukkasäiliö, niin sen poistin varmaan jo 10 vuotta sitten, kun niitä lampunpesuria en tosiaankaan tarvihe. Silloin aikana, kun tämä auto on Amerikasta tänne Suomeen loikannut takaisin, niin tähän on minun ymmärtääkseni Suomessa asennettu lampunpesurit sitten, kun ne siihen maailman aikaan oli pakolliset. En tiedä tarviiko tänä päivänä, ei varmaan muuttoautoon tarvii enää lampunpesureita laittaa, ja mullahan olisi tähän toinen puskuri olemassa, europuskuri, missä ei ole näitä lampunpesurita. Muuten puskuri on ihan kyllä samanlainen, että tämä ei ole mikään ylisuureksi kasvanut jenkkipuskuri suinkaan. Sekin europuskuri pitäisi vaihtaa jossain välissä. En vaan tiedä kyllä missä välissä kerkiän. Joten nythän projektiin tulee taas uusi mutka. En tiedä sattuko muille sille, että kun rupeat yhtä asiaa tekemään, niin se yksi asia johtaa toiseen ja kolmanteen. Ja se alkuperäinen remppa, mitä olet tehnyt, niin sitä et pääse edes aloittamaan, kun touhuat muita juttuja. Nyt pitää nimittäin kyllä ensimmäisenä minä poistan tämän lampunpesureitten moottorin. Tämä on ihan tyhjänpäiväinen tässä tiellä vaan, niin ruvetaan tämä näpräämään veke. Siinähän se on, kun suohan vielä irti tuo letku. On pikkusen nimittäin tiukalla. Mitenkä se pystyykin noin tiukalla olemaan? Onko siinä joku ihme kiinnike sitten vielä? Lemmari siitä on otettu jo pois, mutta kun tuntuu, että tässä kyllä se on ihan kumiletko. Miksi ei sitä halua lähteä? Lähden nyt suosiolla. No niin, lähtihän se. Tämähän me arkistoijaan tietenkin tämä moottori. Ei me suinkaan tätä roskia heitetä. Tämä on ihan toimiva. En sitä tiedä, joskus jos mulla menee niin tiukasti pussihousut jalka, että haluan tämän, niin laittaa takaisin. En tiedä näkyykö kamerassa, mutta Made in Germany, merkkiä hella. Ei ole Made in Kiina. Ja sitten tutkin tuolla, niin eipä se olekaan niin simppeli. Tästä lähtee tämä letku. Se menee tuonne puskurin alle. Siellä on haarat ja sitten se lähtee edelleen luikertelemaan tuolla puskurin sisässä noille lampunpesureille. Eli käytännössä puskuri pitäisi ottaa poikkeen. Se on niin hyvässä piilossa tuo
letkusto, niin tuon letkuston poiston minä jätän siihen samaan yhteyteen, kun tämä puskuri joskus vaihtaa. Mutta nyt yritetään tämä letku saada tästä kuitenkin hiitteen, että ei ole tuossa tiellä pyörimässä. Jees. Lievää väkivaltaa käyttää ja kiroille ja tuskaille, niin lähtihän ne letkut sieltä, ei kyllä ihan yhtenä paloina, mutta lähtipähän kuitenkin. Nyt siinä on selkeästi kirjoitettu Volvo 740 lampunpesurin mood. Ei nimittäin mahtunut tekstiä tuohon enemmän. Eiköhän tuosta ymmärrä kuitenkin, jos joskus tullut semmonen kovaluokan pussihousuviilinki, että mahdottomasti haluan ehdottomasti nuo lampunpesuritkin tähän laittaa takaisin, niin onpa moottori siihen olemassa. Veikkaan, että semmonen pussihousuviilinki tuskin koskaan mulle tullut. Sepä on Volvon konehuone nyt. Heitin vähän tämmöstä muovia tuohon suojaksi. Minä ruppeen nyt hiomaan tuota akkukotelon pohjaa. Tätä hiontahommaa minä en kuvaa, koska homma ei etene kyllä yhtään minnekään, jos minä kamerakäessä on koko ajan. Niin nyt on suojattu. En tiedä yhtään millä teräsharjalla on hyvä tehdä, niin otin useampia tuohon ja vaihdellaan, mutta minäpä ruppeen touhuamaan. No niin, välitsekki. Jonkun verran sitä on jo hiottu. Tosiaan mitään läpiruostetta täällä, että kaikki on pintaruostetta, mitä tuolla on ollut. Ja minä nyt tuon putsaan kuitenkin ihan varmaan peltipinnalle kauttaaltaan. Alkaa pahimmat paikat olla otettu, pahimmat ja pahimmat. Täällä on ihan keljumaisemmat, just nämä saumakohdat, niin pitää katsoa vielä. Tuon saa melko hyvästi puhtaaksi, mutta toinen puoli on vielä ottamata ja tuolla kulmissa on vielä ottamista. Surruttelin tuolla Parksidella vähän noilla teräsharjoilla erilaisilla ja sitten tallikaveri kävi tässä ja muistutti, että meillä on myöskin tämmönen täällä tallilla. Eli tuolla Vurttilaisilla ajelin kanssa, tässä on tämmöisiä teräsharjoja, niin tuolla lähtee aika mukavasti. Mutta jätetäänpä Volvo marinoitumaan, minä lähden syömään ja jatkan taas sitten joku päivä tätä projektia. Niin homma on eskaloitunut, kyllä tämä joskus valmiiksi tulee. – 25 pakkasta ja sankka sumu. Hämmentäviä on nämä luonnon ilmiöt. Enpä tämmöstäkään muista ikinä, että olisi rankalla pakkasella ollut sumu. Nyt on tämäkin nähty. Sepä oli viikon tauko tallihommissa. On ollut älytöntä kiirettä, en ole kerinyt olla tiellä, enkä ole jaksanutkaan oikein. Työhommia on ollut sen verran paljon ja kaikenlaista männöä joka suuntaan. Ja lievää motivaation hakemistakin on ollut. Mutta nytpä jatketaan ainakin vähän se aikaa touhuttaan taas. Pistettävä maalattuja osia ensinnäkin tuonne Volvon konttiin jemmaan. Ne sopii ootella tuolla. Kerää tuo ikkunalistan kanssa, jossa on tiiviste, johon tarvitsisin uuden tiivisteen, ei ole vieläkään löytynyt. En ole kyllä kerinyt ehtiäkään. Mutta ruvetaan tämän päivän agendaan. Eli hiontahommat jatkuu, akkukotelon pohjan hionta jatkuu ja minäpä ruppeen touhuamaan, en lätise tähän nyt joutavan päiväsiä. Huhhuh. Onhan siinä työmaata. Yllättävän paljon tommosen pikkupaikan hiomisessa, kun on. Tuolla on aika ahtaissa kohteissa. Täällä on muutama paikka, mistä ei tahdo millään saada hiottua, niin nyt näitä ottaa kemiallisen sodankäynnin kehiin. Oli tommonen pikkunen hiomasarja mulla, en tiedä milloinkaan oon ostanut, mutta tässä oli semmonen yllättävä pikkunen lamelilaikka. Yllättävän tehokas oli tuolla ottaa noista ahtaista paikoista. Mutta siitä kemiallisesta ruosteen poistosta, niin katsotaanpas. Mulla on tätä Motonetista hankittua fosforihappokeeliä. Tämän kat pitäisi sulattaa ruostetta jollain opilla. Niin minäpä kokkelen tuonne muutamaan hankalaan paikkaan. Pistän nämä liemet vaikuttamaan ja katsotaan sitten, että onko siitä ollut mitään hyötyä vai puuttuuko autosta pohjaa. Sitä ennen pitää toki imuroida kaikki nuo hiontapölyt tuolta poikki ja laitan jonkunlaisen valuma-alttaan varulta tuonne alle. Kun ei voi tietää, että lähteekö tämä valumaan sitten, mutta eihän tätä toljata. Suojauksessa lähdetään ihan täydellä kattauksella. Eli otetaan tietenkin tuo Parksidin maski, suojalasit. Sitten otetaan tämmöiset eläinlääkärin käsineet. Nämä pitäisi happoakin kestää ja
laadukas marketin siveillin, millä ruvetaan siveilemään, ja sitten tuommoinen Wurter-ruuvilaatikko, mihin laitetaan vähän fosforihappoa. Tätä operaatiota en kuvaa, koska minä tarviin tähän 2 kättä. Black & Deckeria mulla ei oo. Niin. Katsotaan sitten lopputuloksia. Sepä on yö nukuttu ja fosforihappokeilit on saanut marinoitua tuolla nyt yön yli, niin katsotaanpa, että mitä siellä on tapahtunut. Onko meillä akkukotelon pohjaa jäljellä enää ollenkaan? Vai onko siellä vaan semmonen reikä? Katsotaan. Otetaan tuosta vähän valoa ja ruvetaan katsastamaan. Ja se on muuttunut tuommoisessa harmaaksi noilta osilta, mihinkä laittoon tuota happokeiliä. Näyttää olla, että pikkusen on märkää vielä tuolla, eli nuo täytyy pyyhkiä ja mä ensin pyyhiä ja katsotaan sitten, että pitääkö hioa noita vielä, mutta ihan ensimmäisenä hengityssuojaan ja silmälasit. Korjaan suojalasit, silmälasit on jo. Taas on shoppailtu. Kävin ihan hakemassa tätä Mastonin Metal Paintia. Valkoista hammeria, niin tällä varmaan suhastaa akkukotelon pohja sitten maalata. Voisi tietysti laittaa kaiken maailman happopohjamaalit ja siihen pintamaalit sun muuta, mutta mä oon kyllä näillä hammerilla ennen niin maalannut ja en ole tyytymätön ollut yhtä kertaa, että kun pohjat on tehnyt ok, niin ei mitään ongelmaa. Ihan nämä on ollut toimivia maalia, joten tällä mennään. Toiseksi sen kohde on semmoinen, että ruiskulla on hyvin haasteellinen maalata ja piiloon jäävä kohde, niin eiköhän tämä ole ihan kelvollinen. Sepä on viikko vierähtänyt ja tallihommia ei ole kerinyt tekemään ja nyt on akkukotelon pohja siinä tilassa, että tämä hiottiin auki ja homma ulkostettiin sitten maalarimestarille. Ja täällä on nyt jo epoksit maalattu ja ihan kohta pintaväriä laitetaan tänne. Tämähän on semmonen kohde, mikä tosiaan on piilossa suurimmassa osassa, että tuohon tulee akku ja akku alle tulee vielä se suojamuovi, että hirveästi tämä ei jää edes näkyviin. No niin, siitä tuli kyllä ihan siistiä jälkeen. Siistiä jälkeen tuli, nyt aletaan kuivua tämä ja varmaan jossain vaiheessa pääsisi pikkuhiljaa kasailemaan tätä autoa taas nippuun. Joo, sinne Volvon konehuoneeseen meni Mastonin Car Coloria 112250. Tätä samaa käytin tuohon etulippaan silloin joitakin vuosia sitten, kun maalailin sen. Samalla kun asentelin sumuvalot. Tuossa aiemmin videollahan näkyy, että kävin ostamassa hammeria. No, ei me tätä hammeria tuonne sitten kuitenkaan laitettu. Koska löydettiin tuota käläkälämaalia, niin tämä hammeri nyt jääpi sitten jemmaan odottelemaan jotain muita projekteja, eiköhän niitä tule jatkossa. Katsotaanpas mitä se päivän sääennuste meille tarjoaa. Staminata. Joo, älyttömän hyvä levy tuo uusi Stamina-levy, mikä tuli perjantaina, mutta katsotaanpas tuolta Forkan puolelta. 10 astetta pakkasta lunta. Huomenna 5-13. Pakkasella mennään, mutta ei enää millään hirviöpakkasella, joten nyt tehdään yksi juttu. Tuo maskipeitto sattuu minun silmiin, joten nyt nuo ihan rajummat pakkaset on ohite, niin kyllä me nyt tästä luovutaan. Nyt luovutaan tästä ihan kerta kaikkiaan. Noin. On se heti viksumman näköinen. Ja nyt muihin hommiin. Nyt se on totuuden hetki, ruvettapa kahtomaan sitä maalauksen jälkeen, että minkälainen se on. Meillä on täällä muovia aika reippaasti. Otetaanpa tuosta, pistetään vähän valoa tonne ja katsotaan. Se on valakke. Ihan on hyvä. Ihan on hyvä. Kyllä kelepaa kelepaa ihan täysin. Tähän käyttiin laittamassa vielä yksi kerros kameroiden ulkopuolella. Nyt olen tyytyväinen ja nyt seuraava operaatio on, että poistellaan nämä muovit.
Pannaan tonne konepelin jousseen. Tuonne pannaan lamppu, niin me nähdään niin jotain. Noin. Nyt meillä on työvaloa. Sieltä se ruppaa voimakonetta pikkuhiljaa paljastumaan. Yes. Täällä on aika paljon pölyä ja liikkaa, joten mä pyyhkäsen ensin paineilmalla enimpiä törkyjä poikki ja katsotaanpa sitten, ruppaan varmaan cleanerillä puhistelemaan pintoja. Ja pölyä käsitellä, niin pistetään taas henkisuojain ja tietenkin suojalasit. Näillä mennään. Ja tietysti isimerkkiset kuulusuojaimet. Huomasin kyllä heti, kun ensimmäisen puhalluksen teette, jes, mitäs unohtui? Isit korville. Näpä ruppaa vähän tällä puhistuspreillä putsailemaan sieltä sun täältä. Ei tästä mitään näyttelypeliä missään tapauksessa kyllä. Aha, ei oo painetta tässä pullossa. Haetaan toinen. Vaihdetaan Wurtista CRC:hen. Elikkä mitään näyttelyauttahan myö ei ole suinkaan tekemässä, vaan ihan haetaan semmoista perussiisteyttä. Mä ruppaan puhistelemaan. Ja tähän kohtaan otetaan tämmönen välispiikki. Paineet oli hävinnyt tuosta purkissa, niin kahtakepa aakasin. Kattakapa miten paljon on täällä tavarataa vielä. Voisiko noin 1/10 purkkia. Minkähän kokoinen tämä oli? 500 milliä. Elikkä mitä se nyt tekee? 105, onko se nyt 50 milliä? 50 milliä ainetta, eli 10% tuon purkin sisällöstä, niin olisi jäänyt tonne pohjalle. Ponneaineet pihalla, ei hyvä asia, mutta tiristetään. Nämä on kuulemma tarkka, se näkyy tämmöisissä asioissa. Nytpä sieltä on enimmät pölyt pyyhitty. Ei tästä mitään tosiaan näyttelykonetta ole tarkoituskaan tehdä, mutta vähän enitä liikkaa tuolta poikkeen. Nyt voisi ottaa seuraavana. Tuolla noin, jossa on öljyn suodatin. Mä vähän öljyt. Helix Ultra on käytetty niin kauan kuin mulla tämä auto oli, ja tämä on ollut 23 vuotta. Niin aina on tällä Helix Ultra 5V50 menty ja niin mennään nytkin. Suodattimet mulla on tuolla Volvon kontissa. Oho! Mahtuuko aukeamaan? Nyt kyllä jännitys tiivistyy ihan sietämättömäksi. Ei ihan kolaa. Ei oo syvässä. Ei kolahtanut. Tuolta me arvotaan öljyn suodatin. Vicks. Sitten otetaan tuo pötköttelyalusta. Tuossa on keski-ikäiselle keskikeho positiiviselle kyllä. Niin. Että se on kutaa. Tuohon kun ensin sopii itsensä väännettyä, niin ei mene nopeasti ylös. Sieltä otetaan öljyn valutusallas ja sitten otetaan tuo minun 80-luvun paita. Tuo oikeasti 80-luvulta oli yläasteella. Niin. Siltä ajalta on tuo kollegepaita. Se on ollut tuommoinen öljynvaihtorättinen, että tuohon pyyhittää aina kaikki ylimääräiset tahdot. Siinä on varmaan 10 litroja öljyä, mutta se onkin semmoinen paita siltä aikakaudelta, että silloin tehtiin kaikki kestämään, myöskin paidat. Tuolla pitäisi olla öljyropun tiivistöitä. Joo, onhan siellä hyvä. Koska tarvikeliike on nimittäin kiinni, on lauantai-päivä, niin tuolta uusi tiviste. Minnekähän sitä laittaisi itselleen ylös, että minkä kokoinen se Volvon öljyropun mutteri taas olikaan. Mulla on semmoinen muistikuva, että se voisi olla 2.2, mutta kun en muista, niin mä otan useamman tonne auton alle matkan, niin ei tarvitse koko ajan könyytä. Joka tapauksessa minä joudun tulemaan sitä poikkeen hakemaan, koska eihän se ole. Mulla on 20, 21, 22, eihän se tietenkään ole mikään nuista. Otetaan nyt nuo matkaan. Jees, tarvikkeet on suunnilleen keräilty. Tuossa on öljyt ja suodatin ja sitten on tuo ratti. Ja täällä on sitten avainta ja rättiä ja valoja vaikka sun mitä. Joten nyt kamera sammuu joksikun aikaa ja ruvetaan riipimään vanhoja öljyjä poikkeen. Jes, eihän ne ollut mikään nuista. Muistui just mieleen, että minkä takia minä tämän 25 oon ostanut. Se on nimenomaan tämä 25, niin siellä on aika julman kokoinen tuo öljyroppu. Sanon minä vaan, että onhan siinä öljyn suodatin kyllä pantu paikkaan. Tässä et pääse vääntämään, kun tässä on tämä pakosarjan lämpösuoja eessä. Sitten on moottorilämmittimen, mikä tämä nyt on viralliselta nimeltä. No moottorilämmitin, ihan sama lohkoon menevä osa.
Siis mistä kulmasta tuonne et oikein pääse vääntämään? Mä oon muutaman kerran tämän lämpösojan ottanut poikkeen, mutta tässä alkaa olla nämä mutterit silleen, että nämä oli viimeksi, kun mä käytin tämä irti, niin ihan siinä ja siinä, että ei katkenut tuonne sisään nuo mutterit, niin en enää, pultit siis tarkoitan, niin en uskalla enää ruveta irrottelemaan, koska ei kiinnosta ruveta kierrehommi. Mutta minä sain tuon nyt taas liikahtamaan. Tämä on yksinkertainen asia. Näin yksinkertaisessa autossa niin on kyllä suorittimelle on huono paikka. Aika likaiset kierteet. Kierteet on tuossa öljyropussa, niin puhistellaanpa nuokki. Sittenpä laitetaan vielä uusi tiviste, niin voi että. Kohta on Volvo valmiina kesän rientoihin. No joo. Sittenpäs laitetaan uusi öljyn suodatin paikalle. Vuodellaan vähän tivistettä. Niin. Noin. Eikö uutta suodatinta kehiin. Tuo jäteöljy, kun on tuossa lattialla isossa astiassa, niin se on vaan ajan kysymys, milloin kun minä astun tuohon tai puotan, jotta tuohon pitää puottaa. Todennäköisesti tämä kamera tippuu taas sitten tuo minun mikki, mikä mulla on tuossa hupparissa kiinni. Niin kumpi jompi, mutta jotta tuonne öljyyn sukeltaa. Sitä on oikeastaan turha ottaa pois tuota öljyastiota tuosta, kun jotta se joka tapauksessa lentää, vaikka minä minne tuon piilota, niin antaa olla tuossa keskellä kulkuväylälle. No niin, houkutellaanpa sitten tuo uusi suodatin tuonne. Tämäkin on voi hyvä ihme, että on ihana ahasta. Kyllä se vanha tuli tuolta pois, niin pitää se uuden tänne mennä. Ei yhtään mitään. Sitten tuo lamppu kyllä, se on semmonen, että se varmasti, missä lamppu on, niin se kyllä aina kääntyy. Aina kääntyy kyllä silmiin. Ei vahingossakaan käynyt kohdetta päin. On ahasta, ei mahu. Ei mitenkään. Noin. Nyt saattaa olla toiveita saada tämä paikalle. En näe yhtään mitään. Ihan on mentävä mutulla. Käsittämätön, että näin vanhassa autossa niin on tehty tämmönen perushuolto. Niin on kyllä hankalassa paikassa tuo suodatin, mutta sinne se mennään. Jes. Nykyautossa minä ymmärtäisin kyllä, että joku huoltokohde laitetaan mahdollisimman hankalaan paikkaan, koska nykyautoissahan pääsääntönä on, että jokainen huoltokohde pitää olla vaikeassa paikassa, että ne ei saa olla helposti huolettavissa, ettei nyt vahingossakaan kukaan ainakaan itse rupeaisi korjaamaan, vie vaan merkkihuoltoon 150 € tunti. Muistu taas mieleen, että minun piti ostaa tuommoinen kuppisuodatin avain, mikä ratkaisisi tämän ongelman aika täysin. Tai ainakin helpottaisi suodattimen irrottamista. Muistaakseni 93 vai 94 millinen avain tuohon kävisi. Ei perhana Motonetissä ollut käypästä. Nyt pitää seuraavaan öljyvaihtoon muistaa hommata. Nyt päästään vihdoin ja viimein tähän osastolle mukavat hommat, eli laitetaan öljyt sisään. Ja tässä 2/3 bensamoottorisessa Volvossahan öljytilavuus suodattimen kanssa on 3,9 litraa. Tämä on semmoinen perusasia, mikä pitää muistaa. Ja minähän tykkään kaattaa tällä öljykannulla aina. 3 litraa pistetään litran satseessa ja sitten laitetaan se 0,9 viimeisenä. Siitäpä sitä lähtee. Uutta kirkasta motorioilia. Sihdin läpi koneeseen. Auto tykkää tästä. Kuskikin tykkää. No ihan viimeisetkin tipat. Noin. Viimeisetkin tipat houkutellaan sinne, niin kalliit motoriöljyt saadaan kaikki hyötykäyttöön. Jes. Nyt on konnessa uudet öljyt. Hyvä. Nyt täällä on erilaisia valutusoperaatioita menossa. Tuossa valutellaan tällä hetkellä jäteöljyä tuonne öljypänikkään nuoviijan kierrätykseen. Tuossa taas tiivistin 2 öljypurkin jämää, eli Volvon varaöljyä sitten lisättävää, jos tarvii lisätä tuossa kauden aikana. Kyllä sitä pikkusen pitää vanha auto jo lisätä. Ja täällä valutellaan sitten noista trateista ja öljyastiasta ihan ne viimeisetkin tipat. Hei, olisiko nyt hyvä hetki minun juo kahvit? Tähän väliin voisi ottaa tietenkin pakollisen ruokapäivityksen, eli mitäs tänään syödään. 3 kerros paahtovoi leipä, päiväis paahtoleivistä. Välissä on tuplajuusto, vai oliko peräti triplajuusto, kinkun siivu ja paistettu kananmuna ja
Prisman tarjouksesta ostettuja salaatinlehtiä. Ja mitäs muuta? Tätä ilman ei tallihommista tule mitään. Juon kahvia. Joskohan minä ensi kerralla muistasin, kun minä kirjoitan näin. Volvon öljy. Mahtuuko tuohon proppuun? No kai tuosta älyää. Volvon öljy. Nyt minä muistan tuosta. Nythän on muuten moottorin alapuoliset hommat kaikki tehty. Olisiko se nyt vihdoin ja viimein hyvä hetki, että unboxataan tämä uusi pohjapanssari vai laitetaanko mua kuitenkin tämä vanha pohjamuovi? Kumpiko laitetaan? Eiköhän myö tulla uudella mennä, niin napotaanpas tämä paketista auki ja katsotaan, että miltä se näyttää. Miltä se oikein näyttää tämä tuliterä pohjamuovi. Ai että. Ai. Laitetaan tuohon ja nyt tehdään ihan vertaileva tutkimus. Onhan siinä pieni kiiltoero tietysti. Ihan semmonen lievä. Ei paljon, mutta kylläpä se taitaa olla, että tuo uusi muovi laitetaan tuonne auton alle. Siellä se on. Ihan täydellisesti ei istu. Elikkä nämä ruuvireijät, mitkä on tässä, niin autossa ei ole näihin reikiä, mutta sillä ei ole sinänsä väliä. Mutta tämä puoli pikkusen huonosti asettu ja sitten tuollahan oli itse asiassa, niin minäpä näytän. Ihmettelin, että mikä perhana se, kun ei ruppea asettumaan, ei mitenkään, niin siellähän oli tuollahan oli pari ruuvia vielä sitten, mitkä oli vaan revennyt irti tuosta vanhasta panssarista, niin siellä oli vanhan pohjamuovin palasia, nekin ruuvit auki, niin kyllä se nyt siellä on paikallaan. Onhan se mukavamman näköinen nytten. Toki sitten heti pistää silmään itselle, että kun muuten nyt alusta on sitten 37 vuotta vanha niin. Tuommoinen ihan tuore kiiltävä osa, niin kyllä se hyppää silmille tuossa. Tokihan tuo alkaa patinoitua. Mutta nyt on tämäkin asennettu. Jes. Yksi homma pitää vielä tehdä. Pitää laittaa akku paikalle. Mutta nyt kun on pyyhitty pölyjä konehuoneesta, niin pyyhkästään akustakin pölyjä ennen kuin asennetaan tuo. Käy vähän taas Volvon kontilla hakemassa vähän tarvikkeita. Edelleenkään ei meniä kolohita. Otamme tuosta tuo akkukotelun pohja ja sitten maalatut akun kiinnitysraudat. Asetellaanpas ensinnäkin tämä pohjamuovi tuonne. No, noin. Se on siellä. Sitten heitetään akku tuohon. Sinne se vaan sukeltaa. Ja nyt on vasta maalatut osat, niin nyt kohdellaan näitä hellävaroen. Jes, se on siellä. Kaapeleita ei vielä lyö kiinni, koska vielä ei ole tarkoitus autoa ajaa tästä poikkeen. Voisin muuten pistää kiinni ja vaikka käynnistellä, mutta nyt on semmonen homma, että nyt väsyttää. Pysähyttäpä katsomaan to-do-listaa. Jonkun verran nimittäin nyt on saatu aikaiseksi. Siellä on ensimmäisenä pohjapanssarin vaihto. Voidaan pyyhkiä pois. Se on vaihdettu. Noin. Mitäs muuta? Öljyt plus suodatin. Sekä moottorin pesu. Tosiaan mulla oli ajatus, että putsaillaan. Semmoisen peruspuhistuksen tein. Se saa kyllä ihan riittää. Mitäs muuta? Lampunpesurin poisto. Akkukotelun pohjamaalaus, joka eskaloitu isommaksi operaatioksi, mitä kuvittelinkaan. No, ja sekin on tehty. Tännehän tuli valakeita. Hyvä. Joo, en tiedä kuinka hirveän pitkä video tästä tuli. Varmaan niin pitkä, että kukaan ei kahtanut loppuun asti. Mutta jos katselit kokonaan tai pätkän tai vähän alkua välistä mistä liekkä, niin kiitos kun katselit. Jos haluat jatkossakin katsoa tämän tyyppisiä autoiluvideoita, tapahtumavideoita, auton rassausvideoita, kaiken maailman puuhastelua, niin ota toki kanavaa seurantaan. Jatkossa
Volvoa pitää laitella edelleen, mutta pikkuhiljaa tuo peiton alla oleva auto niin alkaa kaivata kiivasti huomiota, koska kevät lähestyy kiivasta tahtia. Tässä ei ajonkauden aloittelu enää hirvetä aikoja ole, joten Volvon rassailua tehdään ja pikkuhiljaa ruvetaan myöskin Datsunia laittelemaan. Mutta seuraaviin videoihin. Se on moro!